Täällä toimittaja Vilppi Kainalo ja Näätämö. Edessämme aukeaa Villavaaran uhkeat tunturit. On synkkää. Tämä on todella synkkä paikka. Ja tuolla vasemmalla, kun katsomme, niin siellä näkee Kuorboaivi. Kuorboaivi siellä ja sitten vähän hetkinen tuolta sinnottelee Hammarfjälla vielä. Kyllä tämä on niin synkkää. Räntää vihmoa. Ja se, miksi minä olen täällä, niin olen täällä haastattelemassa hyvin suosittuja matkoja järjestävää ihmistä, joka tekee todella suuremmoista työtä meidän suomalaisten hyväksi matkailun alalla. Ja hän on järjestänyt jo vuosikaudet tämmöisiä eloonjäämismatkoja täältä Näätämöstä suoraan Oikealle. Joka tietää vähän maantiedosta, niin tietää kyllä mitä suoraan Oikealla on. Ja nyt minä haluankin itse asiassa teille hyvät kuulijat osoittaa ihan henkilökohtaisesti mitä kaikkea tämmöisellä eloonjäämismatkalla oikein tapahtuu. Ja matkan järjestäjä George Hyhmä, oliko se niin? Mikä teidän nimi oli? George Hyhmä. Aivan. Hän on ilmeisesti jostain Amerikan puolelta kotoisin lähtöjään vai? Minä olen Minnesotasta. Minnesota. Sinä soutaat. Onko se, mitä? Minä olen Minnesotan Siinä nyt lähti rata käyntiin jo. Minnesotan 3 polven suomalainen. Toisessa polvessa on Syylä. Vai niin? No mutta sehän on kiintoisaa. No nyt minä toivoisin, että te esittelisitte, millainen tämä teidän rata on. Tämä kestää viikkokaupalla. No tämä on saanut alkunsa tuolla Amerikassa. Meillä on kovasti muodissa tällainen survival camping, että siellä jokainen saa pysytellä kykynsä mukaan hengissä parhaansa mukaan, mutta minä olen katsonut, että se on hyvin sellainen perhekeskeinen ja hyvin helppo tapa nauttia, enjoy yourself, nauttia elämästä, mutta täällä on nyt ensimmäisen kerran minä olen ensinnäkin tuonut tämän leirin tänne Hevonkuuseen asti, että jo matkakin on sellainen, että jos siitä hengissä selviää, niin on jo aika pitkällä. Aivan oikein. Siinä jyvät karsinoituu akanoilla. Mainiota. No, mitäs jos me aloittaisimme tämän reisun tässä? Joo. Ja ensimmäinen paikka, mistä lähtee? Me lähdetään vaikka tästä. Me olemme tässä parkin edellä. Ja kun te olette ensin maksanut osanottomaksun. Paljon muuten maksaa koko tämä juttu ja sitten osanottomaksu? No se on in cash, jos koko leiri otetaan huomioon, niin sinä otat pohjamaksu 138 000 Suomen markkaa. On tämä pelkkä kurssin pohjamaksu ja joka päivästä erikseen sitten otetaan, missä kunnossa ollaan, niin ainakin 53 000 markkaa per päivä. Jaha, no siis kohtuullista. No nyt me voimme aloittaa. Alkaa tässä, niin kuin näette, tässä on tämmöinen street-pätkä tehty tänne tunturiin, oikein asfaltoitu pikarata. Ja siinä painaa kaiken maailmasta junaa. Joo, ja sinulla pannaan tämmöinen, ihan alussa siinä otetaan rahat pois ja aloitetaan reippaalla turpaa vedolla. Ja sitten kun sinä olet aivan sekapäisenä verissäsi, pannaan sellainen huppu silmille. Se on aivan tällainen musta muovibägi. Ja menet tuohon kadulle seisomaan. Siinä on jo joku seisookin. Rouva. Katsotaanpas, rouva siinä. Ja rouva nyt menee ohi. Huppu pääsee yrittää väistää autoa. Ei onnistunut. Sinne hän liiskaantui ja toinen auto varmistaa. Näin. Noin toiselta suunnalta. Siihen lätsähti. Rouva on siinä ja siellä nyt kerätään häneltä rahoja ja luita. Ja rouva on valmis seuraavaan kohteeseen. Niin tässä on tunturissa kiva tällainen pikaratapätkä, jossa ajetaan sitten päällä ja yrität väistää, jos pystyt. Sitten meillä on tässä tällainen piinapenkki. Tämä on ihan vanha suomalainen tällainen pläkkipannu, tämmöinen muuripannu, jolla hakataan. Sen jälkeen lyödään kovasti kasvoihin. Näin siinä käy sitten. Ja sitten on tällainen ihan tavallinen, tämä on aika veikeä. Minä olen tämän aivan itse kehittänyt, se on postilaatikko, jossa on erittäin sharp terävä tämä reuna. Että tässä kun sinä huppupäisenä tulet ja yrität ottaa postia, sinä on pannut täkyksi, on pantu sinulla jotakin pientä purtavaa, että sinulla oikein houkuttelisi ottaa sieltä kun nälkäinen olet, nimittäin ennen reissua pitää paastota 3 vuotta. Ja kun
sinä tunget tänne fingers, sormesi näin, niin tämä giljotiini hakkaa sinulta aivan nakit sinne reikä. Siellä onkin jo helvetisti sormia. Ja, Näkyy olevan ihan täynnä. ja pyydetään vasemmalla kädellä poimimaan, että sormukset jäävät sinne. Jaa. Sitten Nyt kävellään jatkamme tästä tätä matkaa täällä. piikkiaitaa, tätä piikkimattoa pitkin. Meillähän nyt on tässä nämä minun peltisaappaat päällä, niin muuten tätä piikkimattoa sitten kävellään tänne seuraavaan kohteeseen. haluan huomauttaa, että minullakin on tämmöinen alumiininen puku päällä koko ajan. On sen takia vähän vaikea liikkua, mutta se kuuluu kuulemma kaikille toimittajille laitetaan se. No entäs tämä seuraava? No, tämä seuraava kohde näyttää hyvin vaarattomalta. Se on tämmöinen puutarhan koriste posliinitonttu, jonka päässä on sitten tämmöinen vati, jossa on juotavaa, että jos sinulla oikein janottaa, niin siitä voi juomaan. No mutta eihän tossa nyt sen kummempaa. Kappas vain, siinä on arsenikkia seassa ja sitä paitsi sinä et pääse siihen, koska tuolla on tuo villikissa, joka se on gepardi. Eiköhän me lähetä tästä. Nyt tästä kyllä lähetä. Se tulee siihen. Tästä eikä minua janotakaan. Ei. Minua ei janota yhtään. Ja sitten menemme seuraavan kohteeseen. Tässä on tällainen suomalainen ranstakkasarja, että jos sinulla tähän pisteeseen selvinnyt kohteeseen 4, niin tulee semmoinen korston näköinen suomalainen talonmies ja ranstakalla vetelee Suomiin niin pitkin selkärankoja. Että tuntee itsensä aivan suomalaiseksi. Todella suomalaiseksi. Tämähän on kyllä kiintoisaa tämä tämmöinen henkiinjäämiskuvio. Kuinka monta näitä nyt vielä on? Mihin tämä sitten loppujen lopuksi päättyy, jos oikein kaikki on käyty läpi? Luettelen vähän mitä muuta siellä vielä ja sitten, ettei näitä nyt tarvitse, koska tämä alkaa tuntua vähän pahalle. Niin, tässä on niin paljon näitä, että sitten on tuollainen eräretkeily. Meillä on tuossa soputeltta, supisuomalainen soputeltta, mutta kappas vain. Surprise, surprise. Siinä ei ole ollenkaan tuo filtti päällä. Se on pelkät rangat ja sinä menet sinne sitten hetkun ketkun nukkumaan. Meillä tämä koskee kyllä talvea, että talvella menet Munasillas hankeen ja panet nuo tikut ristiin siihen päälle ja nukut yön, jos nukut. Jaha, esimerkkinä mainittakoon vain tämä. Joo. Entäs mikä tuo tommonen rata on, kun tuolla vilahtelee tuommoista, se on ihan niin kuin ihmisen näköisiä ja sitten ammutaan kyllä kauheasti. Joo, siellä on nyt hyvin hiljaista. Niin on joo, mutta kun mä huomasin, kun tulin tänne, niin oli kauhea ammunta päällä. Mikä se on? Se on sellainen rata, että sinut pannaan tuohon, tämä on niin sanottu villisikarata, että sinut pannaan kurkustasi kiinni tuohon vaijärikoukkuun ja hopsista tuo linko päälle ja se linkoaa sinut 10 sekunnissa tuo 200 metriä sinä menet ja sinua saa ammuta siinä kovasti haulikot ja tuossa on kevyt sinkokin, jolla saa huitasta menemään. Ja jos siitä sitten selviää, niin sitten on jo paljon vahvemmilla taas. Mutta on täällä toki paljon muutakin. Täällä on esimerkiksi tuossa tuommoinen kärpäsieni-sarja. Niinpä se onkin. Mielenkiintoinen. Ei oikein viljelmä näköjään, että viljelette näitä. Siinä lukee herkullisia suppilovahveroita, että please go ahead, have yourself, ota siitä, enjoy your life, mutta kuinka se ollakaan, sehän on sieltä jos minä nostan tuota jalallani tuota rouvaa, joka makaa siinä aivan kalmaa. Vihreänä noin, niin sieltä alta paljon katsokaa, se on aivan kärpäsientä täynnä, niin kuin rouvakin on. Joo. Ja sitten on kaiken näköistä hauskaa tällaista vinkeätä on et taatusti tule pettymään, jos tulet tänne. Tuossa on juhannuskeinu, jos varmasti telot itsesi huonoon kuntoon. Ja sitten jos on ihan viimeinen, teillä on videotkin täällä sitten? Meillä on sitten, jos oikein on selvinnyt koko radan, niin sitten on vielä oikea sellainen varsinainen piinapenkki, että sinut istutetaan tuohon saunan eteiseen. Siellä on videot ja pannaan video päälle ja katsotaan sieltä supisuomalainen jännityselokuva Hiljaa maitotyttö. Aha, ja jos tämän jälkeen vielä on hengissä, niin silloin saa rahat takaisin? Silloin saa ensin uudelleen selkäänsä ja sitten saa antaa rahoja taas pois, että rahoja ei takaisin anneta missään tapaa. Ai jaha. No kiitos teille oikein paljon. George Hyhmä, minä päätän täältä. Vilppi Kainalo, Näätämö.